Noin. Noin, hyvä. Siinä. Ja sitten No. pallot yllä. Niin. Ja toinen ja nojaat ja sitten Ne. käännät ja lähdet pallot. Niin. Anna mennä! Hyvä, hyvä. Hienosti menee. Miltä vaikuttaa? No niin, nyt sitten, no meipä sitten vielä vähän matkaa, niin tulee hyvä tausta. Niin. Noin, pysätäpä siihen, niin jarrut päälle. Ja nyt otat kiinni siitä jalat alas ja siitä kiinni ja nouset ylös. Noin. Joo. Ai Airi pääsi jo. Meidän kerran tulla auttamaan. No niin, se olikin hyvä, kato kun mä